miksei asioista voisi puhua vaan neutraalisti ja faktoina. Ehkä eniten se on niinku luokittelu, että ihmisiä yritetään luokitella jotenkin, että mitä pidetään oikeana ja hyvänä ja mitä pidetään erilaisena, poikkeavana, hävettävänä. Ihmisen näkemistä vaan joidenkin yleistysten kautta, vaikka sitä, että ihmisen käytöstä tarkastellaan vaan akseleilla normaali ja epänormaali. Usein noihin mielenterveysongelmiin liittyy sitä, että ihmiset itse häpeää esimerkiksi niitä tunteita, mitä heillä on, ja sitä, että he ei pysty elämään sillä tavalla kuin mitä odotetaan. Leimaaminen ja dissaaminen ei ehkä tee hyvää, mutta ei kyllä ainakaan itselle myöskään se toinen semmoinen. Voi, ajatelkaa nyt kuinka hirveätä näillä on ja tämmöinen. Se on elämää. Silloin kun mä hain apua masennukseen, niin mä keskustelin psykologin kanssa. Hänestä tuli vaikutelma, että hän yritti auttaa myös niissä käytännön ongelmien kanssa, mitä mulla oli, mutta ei esittänyt asioita niin, että jos sä teet näin, niin kaikki tulee olemaan ok. On semmoisia ystäviä, jotka tulee paikalle ja ryhtyy tekemään ruokaa ja lörpöttelee siinä samalla jotain. Ja yhtäkkiä mä huomaankin, että hän onnistuu niin kuin viemään mun ajatukset pois siitä mun pahasta olosta. Mikä mun mielestä tärkeintä on kohtaaminen, semmoinen inhimillinen kohtaaminen. Se, että vaikka mä olisin aivan romuna ja selvästi sekaisin, niin mut kohdataan ihmisenä ja mulla nähdään arvo. Toivoisin, että ihmisiin suhtauduttaisiin kunnioittavasti ja niiden kokemuksia kuunneltaisiin, eikä diagnoosin perusteella sijoiteltaisiin johonkin lokerikkoon, vaan kuunneltaisiin niin kuin ihmisen omaa tarinaa, että mitä se kertoo itse omista kokemuksistaan. Tuotaisi sille, että se on hyväksyttävää pyytää apua ja ottaa vastaan apua. Tekisi hyvää kuulla, että ei ole yksin, että mikä tahansa ongelma onkin, niin koskaan ei ole ainoa ihminen maailmassa, joka kärsii sellaisesta.